Kuka ihme soittaa? Miksi mä oon äänettömällä? Tarina se aina kuuluu. Ai moi. Paljonko kello? Oh. Kiire, mitä? Bussi? Häh? Moikka! Voi vitsi. Charliekin soitti sieltä. Laukku. Kännykkä. Onneksi jätin epäät. Eilen. Voi kakka. Onko sinä Isabel? Luuletko mua Isabeliksi? En. Eikä se ole sattunut. Ei tietenkään. Charlie! Charlotte! Moi. Moi. Mitä mulla on noin pieni laukku aina? En mä tiedä. Hei, bussi tulee. Mennään pois. Näin meidän lokerot. Kaapit. No, kaapit. No, laitetaan nää. Joo. Mulla on 104. Joo. Noin. Mulla on 103. Tiedätkö monen tunti alkaa? En mä tiedä. Muuten tiedätkö milloin meillä on hyppytunti? Varmaan matikan tunnin jälkeen. Okei. Ok. Älä naura. Naurat sun friendille, hä? Älä kovistele. Mitä? Mennäänkö luokkaan? Moi. Moi. Kuka toi tyttö on? Vähäksi on söpö. Moi. Kuka toi poika on? Niin söpö. No niin, mennään vaan sinne luokkaan. Meidän luokka on kyllä täällä. Missäs ihmeessä muut oppilaat ovat? Me kyllä nähtiin, että ne kyllä tulee. Okei. Sori, Ope.
Ei ole enää paikkoja, tuossa on ainoa. Tuolla on yksi ainoa paikka. Mä pääsin jopa sen viereen. Niin upeeta. Päivää oppilaat. Selvä. No. Meillä on tänään tämä äikän tunti. Joo. Mutta sitä ennen meille tulee uusi oppilas. Ope. Niin. Saisinko mä näyttää sille paikkoja? Joo. Saanko mä näyttää sen kaa? Ei, yksi vain. Okei. Minä käyn pyytämässä hänet tänne sinua vielä istua. Selvä. Olkaa sitten kiltisti sillä aikaa kun olen poissa. Käy vaan hakemassa hänet tänne luokkaan. Kuka hän? Tiedätkö sinä yhtään kuka hän on? En mä tiedä. Opettaja! Niin? Saanko minä nyt näyttää niitä paikkoja? Joo. Mutta hän kertoo ensin nimensä. Moi. Mun nimi on... mun nimi on Diamin. No niin. Isabel, saat näyttää hänelle paikkoja. Ja jos teistä ei tule mitään, siis niin kuin ystäviä, niin mä voin näyttää paikkoja. Saanko opimä? Saat. Moi. Moi.